Joo, mä oon ottanut jo. Ai Hei Tapio, sä oot lauantaina tullut takaisin Kiinasta kaupunginjohtajan johtamalta delegaation matkalta. Minkälaisia tavoitteita te olitte asettaneet tänne tämän kertaisille? No etukäteen meillä oli tavoitteena käydä tapaamassa meidän ystävyyskaupunkialueella Zhongzhenin Tianzhenissa uutta kaupunginjohtajaa, joka on astunut siellä virkaan tämän vuoden alkupuolella, sekä käydä naapurikaupungissa Ypeissä tapaamassa sitä meidän vanhaa tuttua kaupunginjohtajaa uudessa asemapaikassa. Tämän lisäksi meillä oli erittäin mielenkiintoinen käynti suunnitteilla Qingdao-kaupunki, joka on Seinäjoen vanha ystävyyskaupunki, mutta siellä on käyty noin 4 vuotta. Sen lisäksi me käytiin Shanghaissa ja tavattiin siellä, oli tavoitteena tavata ja tavattiinkin Soussin yhtiön edustajia. Ja kun yritysedustajia oli mukana, niin oli myös varmasti jotakin agendalla sellaista, mitä liittyy ihan konkreettisesti yritysten pieniin edistämiseen. Kyllä, on tarkoitus tavata siellä aina saman toimialan yrityksiä, tehdä tehdaskäyntejä sekä mahdollisia uusia maahantulijia sekä mahdollisesti, jos on joku ajankohtainen aihe näiden olemassa olevien maahantulijien kanssa, niin osallistua siihen ja muutenkin vahvistaa olemassa olevia liikesuhteita. Ja ihan konkreettisesti olitte muun muassa? No me oltiin Jyveissä erittäin hienossa tavaratalon elintarvikeosastolla, missä on Atrialla hienosti brändätty Atria Rare Pool. Mitä mun tässä? Mun mielestä se oli, onko se Pure Rare vai Rare Pure? Niin se Pure Rare. Ani Rilli kanssa. Joo, ja ihan konkreettisesti olitte sitten mukana. Joo, me oltiin erittäin hienossa ostoskeskuksessa, joka elintarvikeosastolla oli erityinen Atria. Atria-asiakastapahtuma. Siellä on tiskissä Atria-tuotteet, mutta sen lisäksi siellä oli myös niin kuin kokki, 2 paikallista kokkia, jotka maistattaa ihmisille ruokaa ja tuotteita, Atria-tiedosta tehtyä tuotteita. Ja siellä oli tuotelanseeraus. Nyt en muista, mikä Atrian tuote se oli, mutta lanseerattiin samalla sen brändin alla. Tämä tuote, Atria-brändi on ollut Kiinassa jo, ja tässä ostoskeskuksessakin jo jonkun aikaa, ja se menee hyvin. Se menee hyvin aina, kun siellä on konsulentti maistattamassa, niin se näkyy suoraan siinä myynnissä. Ja varmasti niitä vientiponnistuksia tullaan sitten jatkamaan. Voisiko nyt ajatella jo, että mitä mahdollisia seurauksia tällä matkalla oli tai tulee? Aika hyvää palautetta saatiin muun muassa Punaisen tuvan viinistä, koska tämmöisen ison toimijan kuin Atrian mukana ja kaupunkijohtajan ryhmälle Punaisen tuva viinitila pääsi esittelemään tuotteitaan sellaiselle vastaanottajalle, jota ei olisi muuten missään tapauksessa tavannut. Tällä kertaa niitä oli 2-3 hyvin toimistunutta tapaamista ja hyvin luottavasti suhtautui, että sieltä voitaisiin noin 1,5 vuoden sillä kuulla jotain. Joo, eli missä merkeissä, onko jo seuraava matka suunnitteilla? Seuraava matka on suunnitteilla ja varmaankin ensi syksynä tehdään. Ensi syksynä silloin se on Seinäjoen kaupungilla luultavasti uusi kaupunginjohtaja ja uskomme ja toivomme, että häntä kiinnostaa pieni edistäminen vastaavalla tavalla. Ja tulevaa käyntiä aloitetaan valmistelemaan jo keväällä. Nimittäin me tullaan jatkossa siirtämään painopistettä ehkä vähän tehdaskäynneistä enemmän tällaisiin mätsättyihin speed-dateihin näiden maahantuojien kanssa. Ja elintarvikeyritykset plus sitten mietitään tuossa keväällä, että onko ne meidän alan metallialan yrityksiä vai mikä muu toinen toimiala olisi tällä kertaa mukaan. Ja siihen mennessä nähdään, että onko sun Rolexi kestänyt niin kauan, että ei ollut sitten ostamaan uuden. Niin, ostin hienon rannekellon. Rolex-kellot on kalliita ja sai 40 eurolla. Ainakin nyt ihan toimiva kokeilu. Edelleen näyttää Suomen aika. Niin. Kiitos.